No, mä olin 21-vuotias, kun me perustettiin tämä firma. En mä tiennyt yrittämisestä yhtään mitään. Työskentely Slushissa ja koko tässä yhteisössä on mulle, no, mä en sano, että näin usko, että mä en saanut tällaisia mahdollisuuksia oikeastaan missään muualla. Et jotenkin mä ajattelisin, että tämä yhteisö, mikä meillä on täällä, niin se on vähän semmoinen itseään ruokkiva voima. Kyllä se on tosi positiivinen, koko ajan kansainvälisempi ja rohkea. No, ehkä se tunne oli, että tämähän voi onnistua. Se on ihana tunne tietenkin, kun huomaa, että se mitä osaa, niin on toisinkin mielestä kiinnostavaa. Ja sitten kun se on toisten mielestä kiinnostavaa, niin sitä saa tehdä lisää. Se oli parempaa kuin seksi. Melkein. Et ilman semmoista rohkeutta niin on hirveän vaikea menestyä. Edessä on ihan hemmetin makea tie, jos päätät siihen lähtee. Kunnianhimo. Eli se on vähän tabu täällä Suomessa, mutta kyllä sitä on pakko olla. Asenne on kaikkein tärkeintä ja se asenne pitää olla, että nyt muutetaan maailmaa. Suomen tulevaisuus on teidän käsissä. Unelmointi ei ole puoli voittaa. Elämä kulkee tässä ohi. Sun täytyy tarttua tilanteisiin niin, ja tehdä. Ei unelmoida. Pelkästään. Jippii. Tervetuloa Fallappiin, Euroopan suurimpaan opiskelijayrittäjyystapahtumaan tänne Helsingin musiikkitalolle. Mun nimi on Timo Luukkola. Ja mun nimi on Stella Tuovinen. Ja me ollaan Timon kanssa molemmat informaatioverkostojen opiskelijoita Aalto-yliopistosta. Ja Aalto-S-aktiiveina me ollaan oltu järjestämässä tätä tapahtumaa alusta lähtien. Meillä kahdella on ilo johdattaa teidät läpi tämän illan odotetun ohjelman. Tunnelma on ollut katossa koko päivän, ja nyt se huipentuu tänne pääshowhun, tänne lavalle, jossa meillä on luvassa kolme kotimaista huippupuhujaa sekä hieman insightia tämän tapahtuman taustalla olevan yhteisön kulisseihin, että mitä me tehdään ja miksi juuri teitä varten. Lisäksi Suomen kuumimmat startup-yrittäjät kohtaavat toisensa paneelikeskustelussa. Ja totta kai illan pääpuhuja, eli suoraan Köpiksestä, tänne saapunut ja yhden maailman suurimmista pelimoottoreista kehittäneen Unitin David Helgasonin. Pidemmittä puheitta päästetään lavalle meidän Aalto-S:n valovoimainen ja ihana puheenjohtaja Aleksi Hämäläinen. Mulle ei ole omaa yritystä. Mulle yrittäminen tarkoittaa sitä, että haluaa tai pyrkii muuttaa omaa ympäristöä. Ja se on hitomoista draivia oman itsensä kehittämiseen ja oikeasti puskemiseen koko ajan eteenpäin. Mitä toi käytännössä tarkoittaa mulle ainakin on se, että mä en yökkää koko ajan se epämukavuusalueeseen, tuntemattomaan ja oikeasti fiilistelee sitä, lasinsirumaista olotilaa, kun hommat ei ehkä heti lähde liikkeelle. Mutta vitsit, siinä tulee hyvä fiilis siinä kohtaa, kun sä oikeasti havaitset, että hommat, sä oikeasti se oma toiminta lähtee liikkeelle, se projekti lähtee liikkeelle, se lopputulos on ihan hemmetin makea. Tää on ihan hemmetin makeet. Me ollaan tehty ihan hemmetin pitkään tässä hommia tänne eteen. Musiikkitalo, meidän puuhan rivistö tänään, te yleisö täällä, ihan todella hienoa. Mun nimi on Aleksi, mä oon 4. vuoden tuotantotalouden opiskelija Aallossa, Aalto-S:n puheenjohtaja tänä vuonna, ja itse asiassa mä istuin viime vuonna jossain tuolla, ja myös ikimaailmassa
uskonut, että mä olisin päätynyt tähän tilanteeseen. Tai ei se oikeasti toivonut. Mä henkilökohtaisesti en nauti lavalaulosta ollenkaan, jos kyseessä ei ole karaoke-lava sen 12 jälkeen. Aalto-ES perustettiin vuonna 2009. Perustajajäsenillä oli todella kova tarve vaikuttaa heidän omaan ympäristöön. Vuonna 2009 Nokia-alastulo, täällä ei ollut Suomessa kasvua. Me haluttiin, tai perustajajäsenillä oli tarve vaikuttaa siihen, että hei, jostain tämä pitää löytyä tämä nousu. Mutta näillä oli selkeä visio, selkeä näkemys, mitä pitää tehdä. Kasvavia yrityksiä ja sellaista asennetta, että hei, hypätään saman tien globaalille markkinalle ja matkalla vähän epäonnistutaan ja sen jälkeen tehdään vielä kovemmin hommia. Eli startuppeja. Tähän Aalto-ES on tehnyt joka vuosi ihan hiton paljon hommia sen eteen. Asennemuutosta, autetaan niitä startuppeja. Niiden startuppien ympäristöön vaikutetaan niin, että ne pystyy kevyemmin tekemään hommia. Jos peilaa esimerkiksi vuoteen 2009, se asennemuutos yrittäjyyt kohta akateemisella uralla, se oli oikeasti nolla. Lähes nolla. Ja jos mä uskon tästä porukasta, mitä täällä on tänään, niin se, täällä on oikeasti iso määrä, jotka oikeasti on miettinyt sitä, että hei, mä voisin laittaa mun friendikaa oma yrityksen pystyyn saman tien vaikka koulun ohella. Tähän me tehdään hommia joka vuosi. Ja tämä Fallup on siitä todella hyvä esimerkki. Meidän Fallup-tiimi oikeastaan, tai ylipäätään koko Aalto-ES-tiimi, niillä on ihan eri taustat, kun on lähtenyt mukaan. Aalto-yliopisto, Helsingin yliopisto, hyvä kun kaikkea sopiskelee. Mutta niillä on selkeä tavoite muuttaa heidän omaa ympäristöä ja hemmetin kova drive siihen, että otetaan ihan todella paljon vastuuta omalle harteille, että sillä oikealla asenteella pystytään ottaa siinä pienessä projektissakin askeleet siihen, että niistä tulee superstaroja. Fallup lähti viime kevään liikkeelle ja meillä oli ihan uusi tiimi tähän juttuun. Niillä ei ole oikeasti minkäänlaista kokemusta, mitä tällaista projektia lähdetään tekemään. Ja tämän myötä vastoinkäymisiä tuli. Esimerkiksi heinäkuun alussa mä havahduin itse, kun tulin kotiin pitkän päivän jälkeen, että ei vitsi, me ollaan tehty ihan äärettömästi hommia tämän projektin eteen. Me rupeaa olemaan allekirjoitusvaille valmis tämä musiikkitalo, yhteistyökumppaneita, mutta meillä ei ole sitä, me ei ole täytetty sitä meidän tavoite, että me laitetaan ihan äärettömän kovat puhujat tälle tänään lavalle. No sen aika huonon yön jälkeen se lasinsiruolotila loppu yön. Niin seuraavan päivän sitten mentiin tiimin kanssa, ruvettiin miettimään, että mitä me tehdään. Me päädyttiin kahteen eri vaihtoehtoon. Eka, joko me lasketaan meidän omaa tasoa vähän alaspäin, tehdään hyvä juttu, mutta se ei ole se, mitä me silloin alun perin tavoitettiin. Toinen, käsijarru pohjaa, aloitetaan kaikki alusta. Puhujat, yhteistyökumppanit, päivämäärä uusiksi. Ja me tehtiin tämä tähtäin korkealla, usko siihen omaan tekemiseen ja luottamus, että kovalla duunilla päästään eteenpäin. Näin me tehdään Aalto-ES hommia. Mitä mä toivon, että saatte tästä illasta irti? Okei, mä toivon, että X määrä hullua porukkaa, että heti kalenteri, että huomenna mä lähden perustamaan oman firman. Saatte tänä iltana ihan hemmetin kovaa informaatiota ja sellaista vinkkejä, että mitä kannattaa tehdä alkuun ja mitä ei todellakaan. Tämän lisäksi oikeasti heti huomenna tai jopa tänä illalla se asenne kohille. Me tarvitaan tänne Suomeen sellaisia tekijöitä, joilla oikeasti halu muuttaa omaa ympäristöä ja oikeasti sellainen drive, että ne kaikki haasteet, mitkä tulee vastaan, ne voitetaan ja kehitetään omassa tekijässä. Henni Startup Lifeista tulee kertoa yhdestä ihan äärettömän kovasta vaihtoehdosta, millä sä pystyt hyppää saman tien
startup-kenessä ihan tuonne ihan korkealle. Tervetuloa. Moi kaikki. Mun nimi on Henni ja mä oon tullut tänne Startup Life-ohjelmasta. Startup Life perustettiin tuossa 5 vuotta sitten, kun huomattiin, että Suomeen tarvitaan äärettömästi lisää ihmisiä, millä on kunnianhimoa ja taitoja olla töissä tai perustaa kansainvälisiä kasvuyrityksiä. Tähän tarpeeseen perustettiin ohjelma, mikä veisi opiskelijat oppimaan niiltä parhailta. Meidän tavoitteena on kerätä Suomesta ne kaikista talenteimmat opiskelijat ja auttaa heitä heidän urallaan eteenpäin. Me halutaan kerätä verkosto, missä on ne kunnianhimoisimmat ja kansainvälisimmät ihmiset, ketkä haluaa aidosti muuttaa tätä maailmaa. Kun me ollaan löydetty ne opiskelijat joka syksy ja joka kevät, kun me haetaan meidän ohjelmaan ihmisiä, niin silloin me viedään ne maailman startup-pääkaupunkiin, San Franciscoon ja Piilaaksoon, sinne parhaisiin startuppeihin töihin. Nämä harjoittelut on 3-12 kuukautta, ja ne on tarkoitettu tekniikan, designin ja kauppiksen opiskelijoille. Miksi San Francisco? No niin kuin sanoin, se on startup-pääkaupunki, mutta myös sen takia, että siellä on länsimaista lähinnä eniten rahaa, eniten startuppeja ja aivan mahtavat verkostot. Ja kaiken tämän lisäksi me ollaan jo nyt kerätty aivan mahtava alumniverkosto sinne, mikä ottaa kaikki uudet startup-liferit avosylin vastaan siellä ja pitää huolen siitä, että kenelläkään ei ole myöskään vapaa-ajalla tylsää. Kokonaisuudessaan Startup Life on urakiihdytyspaketti jo heti alusta alkaen, ennen kuin me edes lähetetään niitä opiskelijoita sinne San Franciscoon, niin me autetaan heitä työnhaussa, autetaan portfolion rakentamisessa, autetaan kaikessa siinä, että me voidaan varmistaa, että opiskelijat saa ne työpaikat sieltä ja pääsee tähän ainutlaatuiseen kokemukseen käsiksi. Itse siellä harjoittelussa, niin se luo aivan huikeita mahdollisuuksia ammatilliseen kehitykseen. Se ympäristö on siellä aivan erilainen. Samoin ne verkostot on erittäin tärkeä osa teidän tulevaisuutta sen jälkeen. Ja tietenkin, kun te tuutte sieltä Suomeen takaisin, niin mä voin luvata teille, että teille ei ole sen jälkeen vaikeaa löytää enää töitä täältä. Se on erittäin helppoa. Ja tietenkin mahtavaa on myös se, että te voitte liittyä meidän huikeaseen alumniverkostaan sen jälkeen. Meillä on jo meidän tämän syksyn hakuaika itse asiassa viime sunnuntaina päättynyt, mutta koska mä ajattelin, että mä tuun nyt puhumaan näin monelle yrittäjähenkiselle ihmiselle, niin jos te olette missannut tämän hakuajan, niin teillä on vielä mahdollisuus hakea tuolta linkistä vielä ensi päivän aikana, eli huomisen päivän aikana, keskiviikon aikana, vielä tämän syksyn batchiin mukaan. Meillä tuossa pari viikkoa sitten meidän yksi alumneista, Nelli Lähteenmäki, sanoi itse asiassa Kauppalehden haastattelussa, että kaikista tärkein asia tällä hetkellä hänen urallaan on ollut se, että hän meni aikaisessa vaiheessa Kaliforniaan startuppiin töihin. Ja nyt hän on UF founder. Mä toivon, että tekin otatte sen seuraavan askeleen teidän uralle ja haette. Kiitos. And actually next up we have Jesse from Altvius, who is going to tell you how you can actually start a startup and how can Altvius help you to accelerate that. Welcome, Jesse. Thank you, Henny. Hello, everybody. My name is Jesse Miettinen. I am the vice president of Altvius and a fourth-year student in machine engineering. Now, you all have ideas. If not now, then maybe tomorrow. I came here to talk about a program of Altvius where you can go with your idea. They are Team Up and Summer of Startups. Team Up is a program for finding co-founders. This year, Team Up was structured in 3 phases.
In the first phase, teams were formed. In the second phase and the third phase, the teams visited Tallinn and Stockholm in order to further develop their business ideas and their team spirit. Summer Startups is a program for teams with an idea. In Summer Startups, the teams take their first concrete steps with their companies. Now, in the beginning of this year, we had a dream that one startup born in TeamUp would go through Summer of Startups and then stand on this fall-up stage. And may I present you Jonas Eklöf and Chong Hu, who actually made it. Hey, what's up? So, Chong, Jonas, you must be quite proud of yourself. Could you tell briefly what your startup does? We're from Batonix. We make 3D printers for architects. They are super easy to use. Hmm. All right. So, as a participant of TeamUp, Chong, yeah, how did you experience the program? Well, TeamUp event was absolutely great for me. I always had a dream about 3D printers. I even made 2 working prototypes, but I didn't really know how to run it as a business. So that was the reason I gave a shot on a TeamUp event, and I found Julio and Jonas. So that was amazing for me. I think it worked for you quite well. If I understood correctly, you didn't know each other before TeamUp, right? No, not beforehand. Yeah. That's amazing. Jonas, yeah. How did you join TeamUp? Well, I remember that there was in the beginning of this year that you wrote to me on Facebook late evening saying that this guy was looking for a mechanical engineer with experience in 3D printing. And since I have been working in Aalto's design lab of where they take care of 3D printers, I got their contacts, I met Julio and Chong, and we clicked. Nice, you clicked. yes. Yeah, I might remember something of sending you the message. I mean, I saw these guys on stage asking for a mechanical engineer with skills of 3D printing, and you came in my mind immediately, so. Last question about TeamUp. What were your best memories of the program? It was a fun program. Was absolutely fun. Well, my best memory out of this, let's say, we didn't only develop our business ideas further, but through the trip to Tallinn and also the flight to Stockholm, I get to know the other 2 team members, which is Jonas and Julio, better personally. So that was my best memory. How about you, Jonas? I remember after the Tallinn trip, me and Chong and Julio, we went to Osbensky Cathedral Cliff. We had some beers, and then we were talking about the startup and the experience we had in Tallinn. But then we made a promise that we will come back there once we get funding. Did you go back there? No, we didn't go back, but we got funding. Wow. Well, yes. Okay, after TeamUp, you got accepted to Summer of Startups. Chong, why did you join the program? Or why did Platonix join the program? Well, why am I joining? First of all, we all committed to work during summertime, but some of our startups are giving fundings to the participating teams. They're organizing awesome barbecues every single week. Mm. And most importantly, they're giving a coaching session so we can put in our ideas into real business. I mean, why not? Yeah. Why not you next summer? Why not? Last question. Jonas,
Now that the programs are over, what are you going to do with Platonics? What are you doing? What are your plans next? Well, thanks to All2ES and the programs, we were able to really improve our business strategy. So next would be that we finalize our product, and it will be launched really soon. I'm waiting for that launch. Okay, thank you, Chong. Thank you, Jonas, for coming with me on stage. Thank you, Esa. Next up on stage will be Panu Paliakka, the CEO of Startup Sauna Accelerator Program. And if you're thinking of what you're going to do next, maybe he will convince you to apply to Startup Sauna Program. Certainly. Let's welcome Panu. Hey everyone, my name is Panu Paliakka. I'm the CEO at Startup Sauna, and I'm a 24-year-old physics student from Aalto University. So what do you do when you have your prototype ready and you really don't have too much stuff going on other than that? Well, you apply to Startup Sauna. In short, we're one of the Europe's leading startup accelerator programs. Accelerating the most promising startups from Nordics, Baltics, Eastern Europe, and Russia. And every year, we organize 2 5-week accelerator programs here in Finland. Before each program, we organize a tour, a roadshow around this region where we meet the local startups, help them out, and select the best startups to our program here. Our application period for this fall's program, starting in a month's time, ended just this Sunday, and there were 750 companies looking forward to joining us, but unfortunately, we can only take in about 15. During the 5-week program, we turn the heat on. We have a pool of about 70-80 coaches helping us out, helping the startups out, who coach the startups on topics like customers, understanding who they are, where they are, go to market, where your market is, how do you enter it, how to build your team, how to understand your customers, and how to sort of take the first steps and start monetizing your technology and your product. The people who coach with us, there are about 70 to 80 of them. They are serial entrepreneurs, investors, other industry experts who have been working with startups for quite some time already. And the best thing is that they're working with us pro bono, so we don't pay them. They actually help the startups out because they want to help them. And the best thing for the startups that we help is that we're a non-profit organization, meaning that we don't take equity from the startups. You keep your company. Our program is free, and this, together with the coaches, this is a community effort. So we're in this to help the startups, not to make money. So what do you do after Startup Sauna, when you know who you're building your company for, you know how to take the first steps, how to approach your customers, how to get them lined up on your door? Well, when you have those customers lining up behind your door, then you obviously need to recruit people, you need money to scale up your operations, you need money to enter new markets. And we're lucky to have one of those events here in Finland where you get to meet a lot of these investors who are able to help your company further by financing it. And that event takes place every November, December here in Helsinki, and that is called Slush. Thank you. I'm an investor, but I still have dreams. If it was easy, everyone would be doing it. And not ever be satisfied. Mr. $250 million. Daring to go where markets are failed. The world is way bigger than the World Wide Web. It's actually one of the biggest tech IPOs that Europe has seen for decades. This dreaming of robotics and virtual reality and driverless cars. This whole phenomena is going to be huge. There just seems to be the center of the universe in terms of technology right now. And just showing the strong network that's been established here, it's breathtaking. It's something people have to see. You can't really deny the power of this whole region in terms of the tech world. Because there's a unity around purpose and on what we are doing here.
me, instead of me traveling all around Europe and US to meet them different investors, they're here. We're here to meet entrepreneurs and angels and fellow investors and understand sort of what's going to be big. I mean, I've never been to a conference like this before. One of the hidden jewels of our planet Earth. I don't know how you pull it off. I think it's like the best startup event you can find in Europe or in the world. I have to tell you how impressed I am by this event. This is my first time in Slush, but definitely not the last one. I would say get your ass to Slush is what I would say. It's fantastic. Kiitos kaikki meidän huikean yhteisön edustajat. Ilman tämän yhteisön voimaa mikään näistä siisteistä tapahtumista tai ohjelmista, jos mahdollista. Teille yleisössä saattaa tulla illan aikana jossain vaiheessa sellainen fiilis, että haluaisitte lähettää teidän kysymyksiä tänne lavalla oleville staroille. No, seuraavan vieran kanssa tämä onnistuu helposti twiittaamalla teidän kysymykset käyttää meidän virallista hashtagia FallUp16. Me sitten näistä kysymyksistä poimitaan parhaat päältä ja esitetään tällä lavalla. FallUp järjestetään tänä vuonna tosiaan toista kertaa. Ja niin kuin Aleksi mainitsikin, me Aalto-ajassa haluttiin viedä tämä tapahtuma nextille levelille, eli tällä kertaa kansainväliselle tasolle. And now, the man we have all been waiting for. He is, as he describes himself, a restless technologist entrepreneur with a great passion for building global, mobile, virtual and augmented reality companies. Finland is a home of great deal of gaming companies and enthusiasts. And this man has created something what is one of the world's most used game engines. You may have played something like Hearthstone, Assassin's Creed Identity, or Pokemon Go, just to name a few. Maybe that's one reason why David considers himself part Finnish and always feels welcomed here. So, ladies and gentlemen, without further ado, please welcome the one and only David Helgason. Thank you. Wow. Hey, so wonderful to be here. It's really an honor. Last time I was here, I was listening to some music. I want all of you to start companies, and I'm going to try to convince you to do that. And the only way I know is to tell a bit of my story and talk a little bit about technology and why it matters. And finally, some thoughts of how to approach sort of building your career in startups. Okay. So just from the top, we'll start with me here. It always feels awkward to meet students because I'm a really bad example. I dropped out of university, not just one time, but four times. And if you take all these studies together, it's still not one bachelor's degree. That's how bad I was. I was a pretty good programmer, and I sort of always went back to that. I was from Iceland, but I made my way to Denmark, and I can pass for a Dane. Along the way, I've also become what I claim is 15% Finnish. Part of that is from an emotional connection with the paganism and the energy here. Part of it is business-wise, because my company, and we'll get back to that, has a pretty big office here, and we're hiring. And part is aspirational, because I think you've built, maybe the second best technology ecosystem in the world. And I'm really in awe of the people doing this. So, you know, really kudos on that. Anyway, after dropping out of university many times, I wanted to make video games. So I got together with a high school friend. We used to smoke weed and talk about video games and play video games and program C++ in the night. And instead of going to school,
He actually managed to drop out of high school. I didn't quite drop out of high school. And so we decided to make video games, and we started building tools. And we do this thing that programmers often do, which is they meta the problem. Instead of working on X, you work on kind of the tool for X, because then X will be very easy. Often this is a bit of a mistake, but sometimes it's really magical. And really a lot of the, I think, great products of our time come out of kind of that kind of urge. So that's what we did. We met this German guy online. We were three founders. We were in a basement. And we pretty quickly realized that we were really shit at making games, but we had a passion for the tools. And we started looking at the sort of history of technology and history of computing and history of different forms of media, and we realized that tools really write the story of these industries. Yeah. So if we look at music, of course, the history of music is partly written by the music instruments, and the modern story of music is written by the four-track recorder and the home studio, which dramatically, 100x reduced the complexity and the cost of making music. And film has the same with digital video. And we were like, okay, we'll be the digital video of the game industry. And this kind of tools writing the history of humankind actually is a very fundamental thing. And we're a proud, very, very tiny piece of that. And I hope that many of you will be that too, because tools make us better in so many ways. I'm not even going to go there. It's just amazing. So we decided to be a tool company, and a tool company, decides that it's going to serve. It's a service, right? And you're gonna make your decision that your life is going to be in service of whoever uses your tool, and that becomes then a search and a very difficult one. We were three founders in a basement. We didn't know anything. We had no friends, no money, no experience, and the tool was really bad, by the way. But we wrote a very big kind of mission statement. These usually suck, but we wrote a big one on the wall, and it was democratize game development. We're gonna make it so that 100 times more people can make 100 times better games, and you multiply all this up, it kind of becomes a big number. And those kind of big numbers we find everywhere in computers, everywhere in technology, and that's kind of surprising or amazing. But it's a theme that has sort of been, all over my life, and I think if it isn't already in yours, you'll realize it as you track technology, that you keep coming into these situations where it's not 2x or 3x, it's 100 or 10,000x, so that's what we started. Got a few users, got a few more users. Being out of Copenhagen, Denmark, was not really the best place. We had no ecosystem at all. It was really sucky, but we had the internet, right? So we put it up, made a website, and hoped for the best. One person downloaded it, and a year later, two people downloaded it. I'm simplifying with the numbers here, but it's actually true. And then it was 4, and then it was 8. So it was actually exponential growth, but just with a very long generation cycle. And that's meaningful, because you start a growth like that, even at really small numbers, it becomes really, really big. So with a couple of hacks and learning what I call a sort of Silicon Valley business approach to technology and business, it's a playbook that is really important. We'll get back to that in a second. We managed to kind of crack a lot of the difficult nuts of this business. It was very competitive. We managed to kill a whole bunch of competitors. We killed one this week. I'm very proud. You've never heard of them because they never quite got there, but one of these companies that wanted to beat us at some part of our game, some VR company. That's all good. At this point, we're 1,200 employees globally, blah, blah, blah. We have like 1.5 million active users of our technology building games, and their games have 24 billion installs per year on a sort of run rate basis. So it's a lot of apps that are being downloaded. And this is really great. This means the company can work, and along the way, we managed to raise some venture capital and yada, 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 yada. But really, it was always just a search for kind of becoming the best in our field and trying to beat one more competitor, trying to rewrite the rules of business using the Silicon Valley playbook, which we'll get back to in a second. And with really good technology and a lot of ambition, there is basically no product category that cannot be kind of remodeled or revolutionized. Even a really shitty, difficult product category like game engines, which is like really impossible actually,
you can actually topple it over. And it's very telling that none of our competitors, they were all kind of based around the world, like us, but none of them went the sort of the ambitious way of looking at, you know, what is the playbook by which technology companies beat other technology companies, and by which technologies become big, and how do we use the fact that technology is moving at kind of Moore's law speed, which is, you know, roughly 60% improvement per year. And again, what does that mean? It means that everything changes every few years. Just, you know, while you're in school, if you're assuming a 5 year, you actually finish all 5 years, you know, that means that technology will have improved 10x in speed, power, while you're in school, 10x. If you go 5 more years, that's 100x. And of course, that ramps really quickly. Moore's law has been in effect for over 50 years, which is 16 billion times improvement in technology. And if you give it another decade, which, you know, is sort of while you're in school plus the first 5 years of your career, it goes from 16 billion to 1.6 trillion. And this seems actually to be, well, the exact Moore's law is maybe decelerating a little bit, but the technology overall and the tools building on tools is something that's accelerating. So this means that science fiction is turning into reality in a very fundamental way. So that the stuff that you were inspired by when you were like a teenager is kind of the stuff you will work on straight after school. This is happening again and again, and seems to be only getting wilder, which of course kind of tells all of us that we have to be in technology and we have to be building new products. Well, if it doesn't tell you that, then it's okay. Just don't do it, but you'll miss out on something really big. Now, I went to Silicon Valley and lived there for a few years while the company was growing, and learned it really the hard way, because there's a whole bunch of people there that have been really close to the history of computers, and they've been following these kind of evolutions over the decades. Some of them are actually rather old, but a lot of them are not. But they teach each other in a very dense manner, and I think you're replicating something of that in Finland, which is wonderful. And by the way, when I say Silicon Valley playbook, I really mean it's almost just a name of a book. You can apply it anywhere, but it's really important. So individually, you'll know some of the ideas. I won't go into all of them in too much detail. But for instance, in technology, there are really powerful mechanisms that make it so that the winner in a category takes most of the category. And we see this again and again. The category can be toppled over, but this happens very often. And in a world like that, a bunch of stuff becomes true. For instance, you know, there is no such thing as over-investing in your product. The product can be arbitrarily good, and it's still valuable to add more value and make it better, which is very fortunate. But because, you know, if you look at a lot of old world businesses, there is a sort of an end point after which you don't really want to invest in your product anymore. Why make, you know, fucking Coca-Cola better? It's a very sad world. The technology world is a very joyous world, where there's no limit. You can just keep going at it, which also means that, you know, if you have a passion for building things, nobody is really ever going to tell you to stop. That's a very meaningful thing. Picking these big goals is not just like an inspiring idea, like democratized game development, which was ours, very magical words that I still live by. But it's a tool that we see used again and again. You know, some crazy guys in a garage say they're gonna, what is it, organize the world's information, or some pretty jerky guy decides to kill all the taxi companies in the world. It's not all pretty, but it works, and these big goals are really workable, and coupled with this intense ambition, which again is a tool. It's something we decide to be. Maybe we are. Some of us are. But we can decide to be ambitious and let that push us, and it turns out to work. So we can go back to it and just, you know, be more ambitious. And I think that's something that seems to work extremely well. There's a sort of a rule book of being paranoid, of being afraid of stagnation, of slowing growth. Because if you're not growing with this kind of insane, you know, exponential growth, you're actually like being scaled out of the equation. So imagine a number that's growing really fast. If you're growing fast but slower, after a while, you actually disappear. This is really replicable. We see it everywhere in technology, and that's
And the paranoia and the fear of that is a really driving force that, again, you can latch onto it. And if you believe in it, and you should, and you can study technology history and realize this is true, it becomes a tool by itself. Now, there's a whole bunch of stuff searching for network effects and making sure that, or looking for ways that your technology or your products or your services become better by having more users. This was not the case in our industry before. Every game company had their own tools and nobody really cared what the other people were using. But it turned out that by giving free tools to a lot of people, the whole industry became better for it. And there's a certain lift because it becomes a common language. And tools become language, that's a thing. In computers, it's a thing. Tools become language and become the way we communicate with each other. And again, very powerful mechanisms. There's a number of others that are sort of more modern, not really something that people have been doing for a long time, but whereby by becoming a repository for more data than anyone else, you can apply very high-performance GPUs to this data, and you can create algorithms that are smarter than anyone could write. So we have, for instance, in Unity, we have a team in Helsinki writing targeting algorithms for ads. It's the craziest thing, and they can create, you know, tens of percentage of lift. And this is a scale game that goes back to the winner-takes-all mechanism. It's all these kind of incredible things that when put together, are, you know, the world of computing, which is this thing that grows by 60% in speed every year. There's some problems with this. These winner-takes-all mechanics create kind of systems of global taxation. A very smart analyst that really everyone who is interested in technology should read, Ben Thompson, with a P, Ben Thompson, take note. He writes essays about this where he points out that you can analyze Uber or Airbnb or actually old Microsoft or Amazon as a system of global taxation on taxis, hotels, doing business, or running your website. These companies become very, very heavy gravity wells for value, for money, and so on. And it's scary. The only really way to fight it is to build your own, which is why I think it's so important that we're investing in these ecosystems and why it's so important that some of the smartest people here start building their own companies and start building these gravity wells. There's no way of avoiding it. It's still going to be a very tough world in many ways, but it's better to be on the right side of history in that. That seems to be what's going on here. I get to hang out with a number of Finnish entrepreneurs, and I hope to meet some of you also later. And there's this very, very big ambition here, which I think is fantastic. Now, this is how to build a company. It turns out, and I've been spending time with, well, my own career, which was kind of shitty, but became okay. But I spent time with other people and tried to give advice. And the first one was, you know, people come to me and ask about sort of how do I make it in the game industry. And I was thinking about this, and I concluded that it's pretty much the same as in any other interesting field, which is that you merely have to be in the top 10% of the field. Okay. So a friend of mine, he's taking care of kids. He studied that in school. In his field, when he came out of school recently, he only had to be in the top 50%. It's still competitive enough, like to really get the decent jobs, you have to be in top 50%. When it comes to the more interesting fields, the highly educated fields, the technology fields, you have to be in the top 10% to be anything. It turns out that just takes a little bit of talent and then a fair amount of work. And to go back to the strategies, you know, of being ambitious and being pretty paranoid about what you're missing out on, and you can actually just outwork everyone else. Not everyone else, but you outwork enough people that you get to the 10%. By the way, in a 30-person group, 10% is three people, so it's not that hard. And it's really the same with startups. When we started our company, you know, we were pretty shitty, but in a sort of an incubator, which is not really a meaningful unit, but we looked at the other companies, you know, we always just outworked everybody else. So in 30 companies, there was 28 that are now gone. There's one that worked, you know, maybe 10 to 12 hours a day, and they are actually still there, not very big, but they're there. And then it was us who just never went home. You don't become top 10 overnight, but you could just chip at it. And the thing is, you have
a few years here and then, you know, a lot of years afterwards to chip at it, and it's really possible. If you're not really sure what to do, and you know, this kind of wide green field of topics, I'm just going to give you a hack. You should just go and take some data science and machine learning courses, please. It's going to be this insane field, and it's actually a field where you can learn a lot of things by intuition and by doing it. So it's really hackable in the same way as programming, well, still is, but was, you know, even more approachable a couple of decades ago. So data science and machine learning, please. Couple of points on startups. The biggest thinker in our space is Paul Graham, who created Y Combinator, and he writes these essays that everyone should read. Paul Graham of Y Combinator, one of his best essay is gone. He took it down because people misunderstood it, so now it's only in verbal memory. But he's describing a situation where he's sitting with some of his startups in a cafe in Palo Alto, and back then, it was very homogenous. It was all kind of guys between 20 and 30. Fortunately, it's more diverse now. But for this story, it's actually useful that it's, you know, a bunch of guys between 20 and 30, and they all have the same education. They all have these kind of, you know, wind jackets, windbreakers on. And on the next table, and they're all founders of little companies that he's helping out. On the next table, there is sort of a group of the exact same people. Genetically, they're the exact same, they have the same education, and so on. And he's meditating on the difference. I had meditated a lot about this difference, you know, between their employees of a large tech company. And he's meditating on the difference between these employees and these founders, who are the exact same, except they have this one thing different. And I'd been thinking a lot about it before, until I read the story, and then I saw it. And after a lot of sort of looking at these people, he realizes, or almost decides, that the real difference he can see between them is that the founders of companies, they are like lions kind of in the wild, and the employees, who are the exact same genetically, culturally, are like lions in captivity. It's just a very different way of living. Because as founders, you're out there, everything in the field is either a threat or an opportunity, as an employee, of course, you know, you're sort of on a track. So I think also, apart from the career thing, apart from the technology taking over, the last reason to do it is just that it keeps us awake in a way that I've seen nothing else do. So I really hope that you start a lot of companies here, and really wish you luck with that. I think we are able to take questions, is that correct? No? Say what? Yes! Awesome. Where are they? Surprise. There we go. Awesome. Thank you, David. So we've been taking questions today, and I think you can still send questions to the Twitter. Yeah, we have awesome. Some questions for you. Yeah. So let's take a seat. Awesome. Yeah, sit down. So, next up, we have some questions for you about your journey as an entrepreneur and also some future insights of your vision of the future technology. So, first, we have a question from Twitter from the audience. Pelka tweeted, "What car do you drive?" Uber. Uber. I don't own a car. I drive a very nice kind of a bike, you know, with a box in front. In Denmark, they call it the Christiania bike. Yeah. It's because my kids can fit in it. Yeah, it's good to have a healthy lifestyle. So the next question considers your beginning of your journey as an entrepreneur. Mm-hmm. So if you could travel back to day one of your startup mm-hmm. and have 15 minutes with your former self to communicate any lessons you've acquired, mm-hmm. what would you tell yourself? Okay, it's a very difficult thing because I met myself later when I was starting out.
I met people that had started great companies and done a lot of stuff. They were really smart, smarter than I was. And they generally failed to teach me anything because of myself. Like, I was unable to take it in. So I think the only conclusion I can really draw is that, I mean, the best advice I got was just when people told me to kind of work harder at what I was doing. Because that was not the best advice, but it was the only advice that kind of made it in. Which is why I'm still telling people that, because really nothing else, I think, actually gets there. So I would just tell myself to trust my intuition and just work really hard. Great. I think that's some very valid advice for everyone else. Right. Well, other than deciding to work for yourself, what was the single most important decision you have made that contributed to your success? I think it was actually that we decided to be a tools company and made ourselves like a really big kind of ambitious goal of democratizing game development, which is, by the way, very vague. Nobody knows what the fuck it means, you know, democratize game development. But like for 1,200 people inside the company, it's a friendly, inspirational thing. It points in a certain direction and it lets them cluster up and make their own decisions. So making it broad and big enough, but also kind of vague enough, was a good thing for us. And next up, how did you deal with failure and what did you learn from it? And can you maybe share some specific experience or something you've experienced? Yeah, it's really painful. I did mention it, but I'm also working as an investor now, an angel investor in technology. And my first big first serious investment, just we closed the company a few weeks ago. And after, not my money, but they'd burned $40 million of other people's money and they ended up with basically nothing. You look at all the mistakes and, you know, the collective idiocy of what we're doing there. It's hard because I think it went back to this idea, like, you know, we were some clever guys in the room. The founder had this vision. The vision was probably wrong, but it was so strongly held. And there was no ways for us to kind of steer it. And in fact, we were kind of in awe of it. I think, yeah, it's a case where we should have pushed harder, but in a way we were caught up in it as well. It's hard to say. Okay. Someone from the audience asked, how you hire people to Unity? We just look for wonderfully clever people who are also nice. In the early days, we hired largely people that were way more advanced, way more experienced than we were. But as we grew, we also learned to work with, you know, younger people or people out of school. So we do both now. We still have a preference for the sort of battle-scarred veteran who's, by the way, preferably started their own companies. We have a lot of CEOs, CTOs, and sort of founders of companies inside Unity now, working on kind of pretty independent projects, so a lot of them feel like they're still entrepreneurs, or they are still entrepreneurs. But yeah, it's, you know, there's a ton of jobs listed there on the site. All right, and Ville Miettinen, I guess you know this man. Oh. Sent you a question via Twitter, beers after your talk. Say what? Beers after your talk. So if I have a beer with you, Ville, I will be late for my flight, but I'm kind of hoping I will, so let's see. Awesome. Okay, we have one last question for you. It's a very serious one. We've been anticipating this for a while now. So can we take a selfie with you on the stage? Sure. Great, let's get up. Who doesn't want a selfie? Let's face the I love it. Back. Aww. Oh. Look pretty. Yeah. Smile. Great. Thank you. Of course. Thank you, David, so hey, much. Thank you so much, guys. Thanks for being here. Good luck. One more round of applause for the amazing David. Thank you. Thank you. Good job. No niin, siinä oli meidän kansainvälinen tähti kertomassa teille vähän tulevaisuudesta ja miten ajaa fiksusti ympäristöä säästäen. Seuraavaksi meillä onkin vuorossa paneelikeskustelu,
jossa pääsemme kuulemaan 5 jo yrityksensä perustamisessa ja kasvattamisessa onnistuneen yrittäjän kokemuksia. Tervetuloa lavalle, paneelikeskustelun isäntä, meidän oma Aape Pohjavirta. Kiitos, kiitos, kiitos. Hei, tämä on tosi mieletön juttu. Tämä on tosi makea juttu, koska me ollaan täällä semmoisessa aikakoneessa. Me ollaan tässä semmoisessa aikakoneessa, jossa me istutaan tulevaisuudessa, joka luo te. Tässä on semmoinen mesta, missä kukaan ei vielä ollut ja kaikki me sinne joudutaan ja te sen teette. Me se tehdään yhdessä. Ja meillä on kaikilla joka päivä, kun me herätään, niin meillä on mahdollisuus tehdä jotain asioita tai jättää niitä asioita tekemättä. Ja yleensä kannattaa tehdä niitä asioita, koska jos te katsotte mua, niin te huomaatte, miltä näyttää, kun jättää asioita tekemättä. Ja tänään puhutaan tässä startup-ekosysteemissä vähän muistakin asioista kuin semmoisista glorifioiduista perustajista. Puhutaan myöskin muista asioista kuin veromuutoksista ja kuinka enkelisijoittamisen vaikeudet ja piipaapoo. Me puhutaan ihmisistä, jotka perustaa yrityksiä. Ja mä haluan, että te kaikki siellä yleisössä katsotte tätä asiaa kahdelta kannalta. Te pohditte sitä, että oletteko te perustajia. Ja sitten toisaalta mietitte myöskin sitä, että oletteko te niitä, jotka menette töihin niihin yhtiöihin, jotka perustetaan. Oletteko te niitä, jotka rakennatte ne unelmat, joista tulee parempi maailma? Oletteko te ne muurahaiset, joita tämä meidän keko tarvitsee voidakseen hyvin? Mulla on ilo esitellä tän illan panelistit, ja ensimmäisenä tulee Outi tänne. Outi! Hyvä Outi. Ja Outille arvotaan täältä paikaksi keskipaikka. Seuraavana tulee Mikko. Mikko, ole hyvä. Mikko on vasen laituri meillä. Mikko menee vasempaan laitaan. Mikko, vasen laita. Ja sen jälkeen tänne astuu Anniina. Anniina on siis Niina, jonka on nimen edessä on A ja N kirjaimet. Anniina, Johanna. Ja sä voit mennä siihen ihan ensimmäiseksi. Mihin sä, Johanna, haluat mennä istumaan? Saanko mennä tänne? Tähän. Okei. No niin, Jerome, tuu sieltä. Jerome tulee viimeisenä tänne Jerome lavalle. Sinne niin. Ja nyt me otetaan tästä sosiaalisen median aikakautena, kaikki rakastaa 140 merkkiä Twitteriä, niin me otetaan 140 merkissä te kerrotte sukunimenne ja sen, mitä yrityksenne tekee, ja me aloitetaan Johanna. Jes, kiitos. Moi kaikille, mä oon Johanna Vierros. Siinä meni jo 25 merkkiä. 32. Mun yritys Duara Travels yhdistää matkailijat, eli te, kehittyvissä maissa kyläyhteisöihin ja auttaa teitä elämään paikallista arkea aidosti. Hyvä. Jerome? Moi, mä oon Jerome Saarinen ja Venu.fi on tapahtumatilojen markkinapaikka. Anniina? Mä oon Anniina Huhtala, @AnniinaHuh, ja Kaskas Media tekee vaikeasta tiedosta ymmärrettävää. Outi. Vai Mikko? Kumpi me laitetaan niin kuin viimeiseksi? Outi, aloita se. @OutiLesPyy ja Remake Eco Design tekee mittatilausvaatteita kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Okei. Ja Mikko? Mikko Honkanen, Vainu.io auttaa löytämään ja myyntiliidejä. Toimiiko paremmin? Kuuluuko nyt paremmin? Yes. Eli ei vieläkään. Damn. Musta tuntuu, että sulla on tiuha irti. Sun vanhemmat on varmaan sanonut sulle kyllä, kanssa kyllä. Joskus siitä. Mutta viritätkö sä? Joo, hyvä. Okei, eli vainu.io tekee... Tämä on sama demo siitä, miksi startupissa on kysymys, eli että operaatiossa täytyy varautua pettymyksiin. Ehkä sä voit, Aape, sillä aikaa kertoa, mitä sä teet twiitissä. Twiitissä. Mä aiheutan ihmisille uusien kysymyksen esittämisen vimman olemalla vastustamattomasti eri mieltä kuin se, mitä on ennen tehty. Ei asioita paremmin, vaan parempia asioita. Hei, kiitos. Ja nyt, Mikko. Joo,
kokeillaan, nyt kuuluu paremmin. Mikko Honkanen on nimi, vainu.io. Löydetään myyntitiimeille myyntiliidejä. Okei. Meillä on aika makea kattaus tässä, tämmöisiä yrittäjiä. Kukas teistä on epäonnistunut kaikkein pahemmin? Itse asiassa käydään läpi tässä ne asiat, mistä me ei saada puhua. Me ollaan päätetty, mä oon käynyt panelistien kanssa syväluotava analyysi siitä, mistä ei puhuta. Yksi asia, mistä ei puhuta, on keltaisista lehmistä. Missä te olette epäonnistuneet? Mikä on semmoinen asia, mistä olette epäonnistuneet? Ei ollut se, mistä haluttiin puhua. Me haluttiin puhua, Outi, mistä sä halusit puhua? Mikä oli sulle se asia, mikä on sua niin kuin lähimpänä? Mä haluan puhua aitoudesta versus arroganssi. Mä en pidä bisneksessä ikinä arroganteista ihmisistä, ja mun mielestä jengi niin kuin sekoittaa sen tietyn semmoisen nöyristelyn, nöyryyden, arroganssin ja menestymisen keskenään. Siellä on iso ero, ja se haisee pitkälle. Okei, okay, hyvä. Ja sitten Mikko, sä halusit puhua. No montakin asiaa. Yksi ehkä, mikä korostuu aika paljon näissä startup-kuvioissa, mun mielestä jopa liikaa, on, niin kuin, että kaikki tähtää siihen, että haetaan rahoitusta, että voisi puhua siitä, että melkein tärkeämpää on tietysti hankkia ensin asiakkaita ja saada sitä kautta se rahoitus. Että tuo on yksi kulma, mikä mun mielestä olisi hyvä nostaa esille. Anniina, sä vastasit kaikkein hitaimmin kaikkiin meileihin, mitä mä lähetin teille. Niin kerro meille nopeasti, mistä sä haluaisit puhua kaikkein eniten. Tämä oli täysin ansaittu. Mä haluan puhua siitä, että lahjakkuuden sijasta voisi korostaa ennemmin sitkeyttä ja tekemistä. Ja ehkä mä olin tekemässä kaikkea. Mä en sen toki ehtinyt vastaa siihen mailiin, sori. Joo, ei se mitään, se on ihan hyväksyttävässä hyvä. Teitkö hyviä asioita? Joo, tein. Oikeesti. Lupaan. Mä kerron nyt kohta. Joo. Entäs Johanna? Mä vastasin sun mailiin, että mä voin puhua kaikesta ja haluan puhua kaikesta. Kiitos. Jerome, mä tiedän, että sä pystyt puhumaan kaikesta ja haluatkin puhua kaikesta, mutta mä haluaisin, että sä kerrot meille, minkä takia sä oot täällä nyt niin kuin kahden pallin miehenä. No, kyllä ne löytyy tietenkin täältä ihan housujen sisältäkin, mutta Pitikö sun mennä sinne? Ei, mihin Aabe viittaa tuossa noin, että mä oon täällä Venun kautta, mutta myöskin mun uuden yrityksen kautta, jonka mä oon perustamassa nyt tänä syksynä, ja mielellään jaan ajatuksia siitä, että miltä tuntuu rakentaa ekaa firmaa 3 vuotta ja viedä se tiettyyn pisteeseen Venun tapauksessa Suomeen, Ruotsiin, ja nyt avataan Tanskaa, ja miltä tuntuu sitten lähteä rakentamaan seuraavaa yritystä. Hyvä. No nyt te istutte siellä ja sitten ihmette, että miten tämä nyt, mikä tässä on niin kuin se juttu. Niin miten, mä haluaisin hakea semmoista, niin kuin, en Tuomas Embusken, joka on niin kuin sivistynyt ihminen ja varmaan fiksumpi kuin minä, mutta niin kuin, osaatteko te sanoa jotain päivää, jotain hetkeä, jotain tapahtumaa, jolla te tiesitte, että teistä tulee yrittäjiä? Semmoinen, että teillä oli semmoinen niin kuin, Että pitäisi meidän kaikkien olla niinku himassa ja niinku odottaa jotain, että et ei tänä aamuna, no sitten eletään se elämä näin läpi ja seuraavana aamuna, no ei tänäkään aamuna. Oliko semmoinen joku naps? Ja jos se oli, niin mikä se naps oli? Oliko se, että saatte potkut, oliko se, että te valmistuitte, oliko se, että maailmasta puuttui jotain? Mikä Mikko sua ajoi, tai teitä ajoi siihen? No sen ei... Mulla ainakaan henkilökohtaisesti se ei ollut, että ehdottomasti pitää olla yrittäjä. Ihan hyvin se olisi voinut olla, että on startupissa ensimmäisten työntekijöiden joukossa. Ehkä se, että miksi se sitä aidosti tuli tehtyä, on se, että kun tehtiin silloin paljon niin kuin myynnin kanssa B2B-puolella töitä ja nähtiin, että siellä on selkeä tarve ja meillä oli fiilis, että me tehtäisiin toi itse asiassa aika todella hyvin, jos me siellä laitetaan kaikki paukut ja päätettiin sitten laittaa siihen kaikki paukut, mutta ei ollut ehdoton, että on pakko olla yrittäjä. Ihan hyvin se olisi voinut olla, että se on mielenkiintoinen startup ja sinne aikaisin mukaan. Saanko me olla vähän ilkeä? Joo. Mitä teillä oli sinä päivänä, kun te kävelitte ekalle pokalle ja te kävitte niin kuin myymään sitä, mikä teillä on? No hyvät slaidit ainakin oli, että ei, se on siis softa, mitä tehdään, mutta lähdettiin aika aikaisin kyllä niin kuin siinä mielessä hakea feedbackia, koska me koettiin niin, että on tosi helppo tietysti, jos sä kerrot jollekin kaverille tai perheenjäsenille, että meillä on tämmöinen idea, niin kaikkihan sanoo, että se on tosi hyvä idea. Jos sä meet kysyä ihmiseltä, joita sä et tunne, esimerkiksi asiakkaalta, niin nekin on tietysti aika pitkälti saattaa olla mukavia ja sanoa, että tämä on hyvä idea, mutta siinä vaiheessa, kun siitä pitää maksaa, niin silloin sä pystyt kyllä aika saamaan semmoista niin kuin filtteröimätöntä feedbackia, että kestääkö se idea oikeasti. Me ruvettiin kyllä tosi aikaisessa vaiheessa kaupallistaa sitä ideaa.
Miten se Outi sulla, kun sä teet niin kuin tämmöistä, niin kuin, sullahan se sun koodis syntyy niin kuin jollain muulla välineellä kuin tietokoneella. Niin miten sä myyt? Tietokonettakin. Mä oon syntynyt siis yrittäjäperheeseen. Mun isä on myynyt mikroskooppeja 70-luvulta lähtien, niin siis mä jotenkin tää on mulle se elämäntapa, mihin mut on kasvatettu. Kyllä se siinä vaiheessa, silloin joskus kun mä menin firmaan töihin, siihen missä olin kovin 13 vuotta duunissa, niin mä lupasin itselleni koulun jälkeen sellaisen asian, että sinä päivänä kun mua vituttaa mennä töihin, anteeksi, mä käytin sitä sanaa, mitä sä sanoit, että ei saa sanoa. Tästä oli puhuttu, sitä sanaa ei saanut käyttää. Niin, mutta siis näin mä lupasin itselleni, että se päivä kun mua harmittaa mennä duuniin, niin mä sanon sieltä itteni irti. Ja näin mä tein. Et se niinku, mä oon intohimon ihminen, mä en voi sille mitään. Niin se, mun mielestä niinku, duunia pitää tehdä koko sydämellään, koska minä teen vain töitä. Ei mulla mitään elämää oikeasti ole. Niin siis sitä pitää tehdä sillä tavalla, että sä saat kaiken sen, mitä sä haluat elämältä oikeasti siitä työstä. Ja mun mielestä se kantaa tosi, tosi pitkälle, jos sä teet näin. Itse asiassa se on... Miten hyvä sä olit sun duunissa, mistä sä lähit? Soittiko ne sun perään ja sanoi, että... Ne tarjosi mulle enemmän palkkaa, jossa vaiheessa mä sanoin niille, että mua ei enää ole rahamotivoitunut viimeiseen vuoteen. Te aiheutitte mulle yhden burnoutin, joten haistakaa jotain. Joo, no niin. Eli meillä on nyt siellä sitten, niin kuin meillä on tuommoinen niin kuin heppu, joka niin kuin yhdessä muiden ihmisten kanssa ajattelee, että nyt me osataan tehdä tämä paremmin. Niillä ei ollut mitään, kävi myymään. Meillä on toinen ihminen, joka oli jo niin kuin todistetusti tosi hyvä. Fyrkka ei saanut häntä liikkua enempää. Mikäs Pauliina, mikä sut ajoi tohon? Pauliina. Ei kun... Anniina. Mähän sanoin, että mä mennään nimien kanssa sekaisin. Se on ainoa, mitä muistaa. Mä en vastannut sun meileihin, mä oon pahoillani. Erotuksena näihin kahteen, niin mulla oli sellainen tilanne, että ei ollut ideaa, mutta oli aika paljon intoa. Olin myös ihan perhanan mukavassa duunissa, kaikki oli tosi hyvin, mutta se, mikä rupesi ahdistaa aika paljon, oli sellainen ympärillä kasvava valitus siitä, kuinka tämä teollisuuden ala ja nämä isot yritykset, siis media-ala silloin, on menossa kaikki Kankkulan kaivoon. Ja sitten mä löysin nämä kaksi sielun sisarta tietysti vanhan kunnon viinin äärestä. Huomattiin, että meillä on samanlainen turhautuminen, mutta on myös samanlainen energia. Eli jotain pitäisi tehdä mieluummin kuin valittaa. Niin mitä me tehtiin, niin oli se, että me mentiin Matti Apusen luo. Ja sen lisäksi parin muun vähän varttuneemman herrasmiehen luo. Koputettiin ovea ja oltiin silleen, että tällaista ollaan kelailtu. Ja se oikeasti otti meidät vastaan, tarjosi cappuccinot, mun co-founder, friendi Liisa kehui jotain sen taideteosta. Ja sitten tunti myöhemmin sanoi, että mä en taju yhtään mitä teette, tuolla ei ole markkinaa, ihan turha yrittää. Ja sitten sen jälkeen me oltiin silleen, että tosi hyvä palaute, varmaan pitää vähän skarppaa. Sitten me skarpattiin sitä idistä ja vietiin sitä aina vaan uudestaan vähän Mikko-stailillä eteenpäin uusille korville, ja se rupesi skarppaantua, ja siitä syntyi meidän yritys. Okei. Jero, me käydään vähän läpi. Sä lupasit mulle, että me saan mennä vähän niin kuin syvemmälle sun. Ja sä sanoit sun faijalles myöskin, mä lupasin, että sanoin, että varota. Että Esa, sun isäshän on kasvattanut sut ja sun äitis, kuningatar, ymmärtääkseni, niin sä oot kasvanut paikassa, missä ei ole edes ajatusten tai niin kuin tämän niin kuin maailmankaikkeuden asettamia rajoja. Se on varmaan niin kuin nasta meistä kasvaa, helppoa. Ja niin kuin paineet, mitä sä itsessäsi tietysti itsellesi asetat, ne ei ole kovinkaan isot. Ja se, mitä mä susta muistan, on se, että sä päätit mennä kattoon keskelle konfliktia, ottaa pyssyn kouraan ja mennä kattoon, että voisiko rauhaa turvata tai rauhaa saada aikaiseksi. Eikö tämä nyt vähän sellainen niin kuin soljunta? Sitten sä olet tosi fiksu ja lahjakas ja sitten perustitte Jasun, joka on Turusta, mutta muuten ihan fiksu jätkä, kanssa Venuun, joka on niin kuin bilemestojen vuokrauspaikka. Ja voisiko niin kuin tyhmempää niin kuin storya? Ja nyt sä istut vielä siinä ja sanot, että niin kuin, no, se eka oli ja nyt mulla on tämmöinen toinen. Niin miten sä voit mennä, mikä saa sut niin kuin herään aamuisin? No hyvä kysymys ensinnäkin ja varmaan mut herättää ja ylipäänsä liikuttaa yleensä. Mä itse asiassa aika yksinkertainen ihminen, vaikka Aapisen niin hienosti kehoittaisi noin mua niin muilla sanoilla, mutta uskon siihen, että on hyvin tärkeää valita yksi tai vähintään muutama tärkeä muuttuja tai tavoite, jonka kautta mennään eteenpäin. Ja sä kyselit tuossa, että miksi mä perustin Venuun, niin itse asiassa siinä
ihan mun ykköstavoite ihan alusta alkaen oli oppiminen. Ja mä oikeastaan mittasin mun onnistumista ihan kaikissa tilanteissa oppimisen kautta. Ja se on ajanut mua tähän pisteeseen asti. Mutta sulla oli myös hyvä kysymys myöskin tämä, että oliko jotain niinku yksittäistä hetkeä, mikä laittoi meille tälle yrittäjäpolulle. Ja mulla tuli nimittäin yksi mieleen, niin mä haluaisin vastata myös siihen kysymykseen, ellei sä keskeytä mua. Ja mä haluaisin itse asiassa, kun meillä on niin hyvää porukkaa täällä talossa tänään, ihan niin ylälehtereitä myöten, ja haastattelee vaan meitä, niin mä haluaisin nyt vähän niin kuulla, että ketä meillä on talossa tänään. Niin kun mä lasken kolmeen, niin mä haluaisin, että kaikki nostaa käden ilmaan ja huutaa, jee, YKK! Jee! Okei, se oli ihan hyvä, mutta tämä on kuitenkin startup-tapahtuma, tämä kuulosti tällaiselta eläkeläisten bridge-kerhon vuosikokouksella, niin mä olisin vielä kerran ottaa tämän niin silotteella, että todella niin startup-energiaa tekemistä, YKK! Jee! Okei, tähän oli itse asiassa syy, että... Noniin, hyvä. Eli se oli tämä hetki oli se, joka sai sut niinku yrittäjäksi. Sen lisäksi, että niin kuin Aape sanoi, mä oon ollut tosiaan rauhan turvaajana, mutta mulla on myös DJ-ura tuossa takana. Ja siinä niin kuin aika alkuvaiheessa mä huomasin, että jengi voi niin kuin huudattaa, että se on niin kuin magia juttu. Ja että sä voit niin kuin ihan muutamia sanoilla, aika pienellä teolla saada ison efektin aikaiseksi, niin kuin äsken syntyi iso efekti. Ja mä uskon, että se pätee ihan jokaisen tässä salissa, että kiitos. Pienellä teolla voi olla iso vaikutus. Joo. Hyvä, kiitos. Joo, mä voinkin lähteä. No Johanna, tää sun storyshan on niinku ehkä niinku, siis erilainen. Ja mä tuon tässä näitä julki sen takia, että jokainen, joka istuu siellä ja miettii, oisko musta tähän, niin kyllä. Teistä on siihen. Mikä se sun story on? No mulla se hetki, milloin mä tiesin, että musta voisi tulla yrittäjä. Että mulla voisi olla joku idea, oli se, kun mä olin vaihdos Taimaassa ja mä olin hakemalla hakenut ja löytänyt ja oikeastaan eksynyt sellaiseen isaanilaiseen, eli koillistaimaalaiseen kylään, yhteen opettajaperheeseen opettamaan englantia paikalliselle ala-asteelle. Ja mä istuin siellä illallispöydässä tämän perheen ja heidän ystäviensä kanssa ja ne kaikki mun ympärillä puhui tietenkin taita tai englantia, mä en tiedä kumpaa. Ja mulla oli aika paljon aikaa itselleni ajatella. Niin mä tajusin, että hetkonen, että tämä hetki itse asiassa on niin kuin se, mitä jokainen matkailija ehkä tietämättään kaipaa, ja mikä on matkailussa kaikista siisteintä. Eli se, että sulla on tilanne, jota ei ole millään tavalla rakennettu sua matkailijana niin kuin varten, ja sitä kautta tuli niin kuin raakile tavallaan tällaisesta kipinästä, joka sitten myöhemmin tiimini löydettyä, eli muiden niin kuin matkailuun hyvin intohimoisesti ja ehkä aika uniikilla tavalla suhtautuvaa ihmistä löydettyänä, niin muodostettiin tällainen uudenlainen konsepti nähdä maailmaa sosiaalisesti vastuullisella tavalla. Okei. No missä vaiheessa te rupeatte huomaamaan, että se on jotain järkeä? Ja mikä niin kuin sanoo, Outi sulle, kun sä sitten olit siellä jossain, ja olit silleen, että no nyt ei ole duunia. Mm. Niin milloin, kun sä rupesit tekemään sitä, niin missä vaiheessa sä rupesit huomaamaan, että siinä, mitä sä oot ajatellut tehdä, on joku järki? No siis täytyy ajallisesti sanoa sen verran, että se, jos nyt ihan halutaan niin kuin laittaa se yksi hetki, niin mä luulen, että se on tapahtunut vuonna 1998, kun mä oon ollut Kiinassa vaatetehtaalla 21-vuotiaana opiskelijana. Niin se tapahtui silloin, mutta mä perustin mun yrityksen vuonna 2000, ja sitten loppujen lopuksi mä aloin aktiivisesti vasta tekemään yrittäjänä työtä vuonna 2013. Et siis joskus ne ajat on aika pitkiä. Ja se väli vuoden 2000 ja 2013 välillä, niin mä koulutin itseäni siihen duuniin ja siihen alaan, mitä ei ollut olemassa, jotta mä tiedän, mistä mä puhun. Kuinka moni ajatteli susta, että sä oot niinku hullu? Varmaan kaikki, toivottavasti itse asiassa. Mä toivon sitä suoraan sanoen. Koska siis se on yksi, niinku, että sanotaan tämä, jengi menee oikeasti aina niihin asiakastapaamisiin niiden PowerPointien kanssa. Mutta joka ikisen asiakastapaamisen jälkeen mä toivon, että ne asiakkaat ei muista sitä mun PowerPointia, vaan ne muistaa mut sieltä. Silloin mä oon tehnyt jotain todella oikein.
Mutta siinä hetkessä, kun me katsotaan sitä PowerPointia, niin joo, niiden täytyy tajuta, mistä mä puhun. Mutta sen jälkeen mä toivon, että ne ei muista sitä mun todella kauniisti visuaalisesti tehtyä PowerPointia, mihin mä oon käyttänyt 8 tuntia tai 2 päivää. Okei. Miten nyt teillä sitten, kun te Apusen Matin toimistossa sitten kävitte juomassa cappuccinot ja tulitte pois sieltä ja se oli hyvä, oli vaahtoa. Mikä papu? Ei mitään havaintoa. Joo. Se niin, kuivu kyllä suuhun. Kun se mediasektori, niin sähän sanoit, että se oli jotenkin, se oli niin kuin kaikki menossa meh. Niin millä, mikä se oli se teidän juju? Ja miten se juju löytyi? Mitä te rupesitte tekemään? Se juju tavallaan, me ajauduttiin tosi nopeasti ulos meidän omista. Me käytiin siis Tallinnassa myös 36 asteen pakkasessa, jossa ei hotellihuoneessa värjöttelee keskenään, että mitä tästä niin kuin tehdään. Ja me, siinä kohtaa tuli numerot peliin, ja toimittajat ei tunnetusti ole kauhean hyvin laskea, ja me siinä niin kuin mietittiin, että okei, tuossa ei ole mitään järkeä, typerä idea, tuossa ei ole mitään järkeä, mitä ihmettä me oikeasti tehdään, että me halutaan tehdä yhdessä jotain. Ja sitten siinä kävi niin, että me niin kuin hankkiuduttiin joka paikkaan kertomaan tästä meidän uskomattomasta ajatuksesta, että me halutaan tehdä tutkimustiedosta ja tieteestä jotain parempaa kuin mitä se tällä hetkellä on, eli pölyisiä raportteja. Se ei todellakaan ollut näin kirkas, vaan se kirkastui niin kuin hetki hetkeltä. Ja sitten jotenkin mystisesti, kun me oltiin niissä tilaisuuksissa, me oltiin jossain niin kuin, myös jossain pitch house -eventeissä tällaisissa ihan järjestetyissä tapahtumissa, mutta niiden esitysten jälkeen jengi tuli nykiin hihasta ja sanoi, että tolle on kyllä tarvetta, että toi on aika hyvä juttu. Sitten meillä tuli ekoja asiakkaita tosi nopeasti. Ja kyllä se siinä, niin kuin, siinä kohtaa, kun me oltiin ehkä kuukausi virallisesti oltu olemassa ja joku ministeriö soittaa, että he voisitte tulla pitää workshopiin, niin me oltiin silleen, että eikä ne oikeasti pyydä meitä. Ja sitten tuli vähän sellainen paniikki, että nyt pitää ruveta niin kuin vähän oikeasti työskentelee silleen, että tästä kehtaa niin kuin lähtee vielä ulos. Ja sen jälkeen me ollaan tehty ihan hirveällä niin kuin raivolla asioita ja päätetty, että me selvitään kaikista jutuista. Okei. No, Mikko, kun se eka poka osti sen teidän jonkun jutun, ja sitten olitte myynyt jotain, ja te tulitte kotiin, ja sitten teillä ei ollut mitään, mitä se oli jo ostanut, niin millainen se... Oliko se, niin kuin se kalvoko, oliko se pelko vai mikä se oli se fiilis siitä, että hups? No ei ollut hups fiilistä. Mun mielestä se on ollut aika systemaattinen, että se hetki, milloin pystyy tämän tyyppisessä bisneksessä, missä myydään joku tuote tai palvelu, niin on tietysti, että jos sä oot palaverissa ihmisen kanssa, niin ei välttämättä se, mitä se henkilö sanoo, mutta kyllähän ihmisen silmistä vaikka näkee, että nyt se alkaa innostumaan tai se nojaa vähän eteenpäin, että sitä kiinnostaa, se kysyy sen tyyppisiä kysymyksiä, mistä pystyy päättelemään, että se on kiinnostunut, niin noi on niitä hetkiä, milloin me todettiin, että heitä alkaa toimia. Sitten varmaan sellainen hyvä niin kuin milestone on olemassa myös, että kun joku sen perustajatiimin ulkopuolelta pystyy tekemään kauppaa ja myymään sen sun idean, niin tavallaan silloin se toimii, koska siinä on ensimmäisiä merkkejä siitä, että se skaalautuu, että se ei ole pelkästään, että sä olet niin intohimoisesti suhtaudut siihen perustajana ja pystyt sen myymään. Mutta se hetki, kun tullaan palaverista, niin ettei tule niinku väärää kuvaa. Toki meillä oli pläni, että tämän tyyppinen palvelu me rakennetaan, me myytiin se, että tämä ei ole vielä valmis, tämä alkaa 1. tammikuuta. Ja se on makeeta, että ihmiset on kuitenkin niinku luottaa siihen, että hei, me lähdetään tuohon mukaan, tuo idea on niin makea, me ollaan valmiita se ostaa, vaikka niillä ei ole vielä mitään valmista näyttää. Ja se on mun mielestä yksi, niinku tässä, jos on bisneksessä, missä myydään yrityksille, niin yksi parhaimpia puolia Suomessa olla yrittäjä. Täällä on todella helppo päästä puhumaan päättäjille. Jos vertaa vaikka jenkkeihin, missä on tehnyt myyntiin, niin on erittäin hankala päästä niiden päätösten tekijöiden pakeille, mutta Suomessa edelleen, että melkein mikä tahansa yritys, ihan se ehkä terävin kärki pois, niin sinne pääsee juttelemaan ja pitsaamaan sitä ideaa niille ostajille. Joo. Mites niin duoratravels.fi, paljon niitä matkoja menee? .com. Paljon niitä menee päivästä niitä matkoja? Anteeksi? Paljon niitä matkoja menee päivässä kaupaksi? Meillä on siis tällä hetkellä, meillä on perustettu firmaa lokakuussa. Siis tämän vuoden lokakuussa? Viime vuoden lokakuussa. Joo, eli vuoden. Yksi V kohta. Joo. Ja me aloitettiin myynti maaliskuussa. Niin, koska meidän piti ensin mennä sinne kyliin ja löytää nämä perheet, jotka majoittaa. Et se ei ollut silleen, että me soitettiin jollekin, tiedätkö, abulle jonnekin Tansaan, ja oltiin silleen, että hei, haluaisitko ottaa pari matkailijaa sinne? Ei, me käytiin siellä itse ja todettiin ensinnäkin, että tämä on makea juttu, että niin kuin tällaista ei ole ennen itse kokenut, vaikka on oikeasti matkailu aika paljon. Ja me kaikki perusteet oltiin sitä mieltä, että tässä on järkeä. Ja sen jälkeen meillä on ollut
tällä hetkellä taitaa olla 120, reilu 120 yöpymistä myytynä. Okay. Eli niin kuin pienet, määrät on vielä pieniä, ja se, että tiedetäänkö me vielä, että onko tässä mitään järkeä, niin me ei ehkä ihan vielä tiedetä. Et meidän pitää vielä vähän enemmän niin kuin kuunnella ja katsoa ja saada niitä yöpymisiä ja asiakkaita lisää, että me oikeasti tiedetään, että tämä on, niin kuin, tämä on oikea aika meille. Kumpi, Jerome, tämä on ehkä niin liittyy myöskin tuohon sun Venu-kokemukseen. Miten paljon aikaa te rupesitte viettämään, tai kun startuppia perustaa, että sä saat sen palvelun pystyä, ja sulla on ne ekat matkustajat, että ne lähtee matkalle mukaan, ja niin kuin Duoran tapauksessa tai teidän tapauksessa joku poka ostaa sen, niin käytättekö te enemmän aikaa itse asiassa siihen niin kuin sen tulevaisuuden, niin kuin omien virheiden, mahdollisten virheiden tai kehityskohteiden etsimiseen ja analysointiin, vai niin kuin siihen nautintaan? Kumpi on silleen, että jos me sanotaan, että nautitaan, että onpa makeeta ja näin, tai sitten, että vitsit, että tonkin voisi tehdä paremmin, niin miten se aika jakautuu, Jerome, sulla esimerkiksi? No, kyllä mulla on sellainen slogan, että kehitys päättyy tyytyväisyyteen, että mä, enemmän on oltu siellä kehitysalueiden ja niiden funtsimisen, ne on ollut ehkä enemmän mielessä. Mutta totta kai se täytyy myös juhlia voittoja, ja Venulla esimerkiksi niin joka viikko meillä oli viikon penetroija-palkinto ja sille henkilölle, joka oli saanut eniten vaikutusta aikaiseksi. Ja kyllä täytyy tietenkin pysähtyä myös nauttimaan siitä, mitä on saatu aikaiseksi, mutta ennen kaikkea keskittyä siihen, että mitä on vielä saamatta aikaiseksi. Okei. Mites niin, täällä on yleisöstä tullut kysymys tänne korvanappiin. Et miten tärkeä raha on teille? Miten tärkeä, Annina, raha on sulle ja teille? No näin se silleen tärkeä, että se firma pyörii, ja siis me ollaan opittu laskea sitä aika paljon tässä aikana, että se on ollut sellainen minikauppakorkeakoulu, mutta raha ei voi olla ikinä minkään tekemisen siis sellainen mittapuu. Outi. Raha ei ole mulle tärkeä, mutta mä en olekaan raha-ihminen. Sitä varten on yrityksessä muut ihmiset. Ne ymmärtää sen päälle enää. Niin, se on mun mielestä yritystoiminnassa silleen meille se raha, ehkä se isoin pointti Vainussa on se, että me tehtiin tietoisesti päätös, että me ei haeta rahoitusta. Ei osallistuttu yhteenkään tämmöiseen esimerkiksi niin kuin pizza-uskavaan tai vastaavaan. Ne olisi hyviä kokemuksia ihan varmasti ja markkinointimielessä, mutta rakennettu koko firma sillä, että ennen kuin investoidaan, niin jonkun on pitänyt palvelu ostaa ja että kassaan pitää tulla joka kuukausi enemmän rahaa, kun sieltä lähtee, mikä on ihan ylipäätään aika hyvä vinkki yrittäjille, että on enemmän. Mutta se on niinku se, että se pistää miettimään sitä, ja jos silloinkin pystyy osoittamaan kasvulukuun, niin tietää, että tekee asioita oikein. Et yritykselle se nyt on lähinnä, että pyritään huolehtimaan, että on riittävästi rahaa niihin investointeihin, mitä me halutaan tehdä, että me saavutetaan kasvutavoitteet. Sitten jos kysymys on silleen henkilökohtaisella tasolla, että mitä raha merkitsee, niin mun on vaikea nyt siihen sanoa. Mä veikkaan, että keskimäärin ihmiset pitää rahaa vähän tärkeämpänä kuin ne myöntää. Kumpi teidän firmassa sai ensin palkkaa? Te perustajat vai työntekijät? Työntekijät. Eli me tehtiin silleen, että oltiin ihan hyväpalkkaisissa ja myös duuneissa, mitkä oli niin kuin erittäin mukavia, että oli saanut itse aikaisemmassa duunissa olla Jenkeissä, olla Pohjoismaissa, vetää myyntiä, tosi tyytyväinen, makea story sekin. Niin sit siitä kuitenkin meidän piti laittaa osakepääoma, lainottaa sitä firmaa, jotta pystyttiin maksamaan palkkoja. Ja myös sitten ei saatu itse palkkaa siihen, kun piti ostaa vielä se asuntokin niin kuin just ennen kuin lähti yrittäjäksi, koska sitten ei ole saanut enää lainaa, niin kyllä siinä semmoinen tietysti, sekin motivoi hakea niitä asiakkaita, että saa sitten rahaa. Mutta ensin sai työntekijät ja sitten vasta perustajat. Joo, ja tämä on mun mielestä niin kuin ihan siis niille, jotka miettii, että ei ole perustajia, niin kyllä startupeissa perinteisesti työntekijöille maksetaan ennen kuin perustajat maksaa itselleen. Ja se on, niin kuin, se on semmoinen, joka niin kuin on tärkeää. Ja sitten taas toisaalta, jos mä saan Jossu, kun sä sanoit siinä mailissa tässä, että saa kysyä mitä tahansa, niin teillä oli semmoinen juttu, että te olitte saanut ulkopuolisen rahoittajan, ja sitten sanoitte sille... Ei. Ei. Joo. Okei. Mutta te tarvitte fyrkkaa kuitenkin. Joo. Miksi te sanoitte ei? Onko tämä niin joku semmoinen, että olette niin hyviä, että ette vaan niin kuin, kuka tahansa ei kelpaa? Siis ei kuka tahansa kelpaakaan. No ei kelpaa, ei. Ja se on ihan opittu täältä tavallaan ekosysteemistä, että paljon tärkeämpää kuin raha on se, mitä se ihminen tuo siihen tiimiin. Ja varsinkin kun otetaan ekaa sijoittajaa, tai etsitään sitä ekaa sijoittajaa, niin
se on erityisen tärkeää, että se ihminen on sekä niin kuin henkilökohtaisesti tavallaan niin kuin kemiat kohtaa, ja sitten että sen osaaminen on niin kuin rockistara niin kuin tasolla sitä firmaa niin kuin ajatellen. Ja Duoran tilanteessa siis me, jos olisit kysynyt multa vuosi sitten, että kuinka paljon niin kuin raha merkitsee mulle, niin mä olisin sanonut ehkä 1,5 asteikolla 1-10. Nyt mä sanon, että 9 tai ehkä 10. Okay. Koska mä oon todennut, että ilman sitä joko parhaassa tapauksessa asiakkaiden tuomaa rahaa, joka on aina mun mielestä paras, sekä liiketoiminnan niin kuin validointikeino, eli todistaa sen, että sun firmalle oikeasti on paikka tässä maailmassa, sekä niin kuin, tavallaan, en tiedä, tulorahoitus on vaan niin kuin mun niin kuin haave, mutta startupeissa usein tilanne on se, että sitä ei tule tarpeeksi nopeasti, eli tarvii jostain muualta pääomaa. No se siitä, tämä oli hyvä vastaus. Aina kun Jeromet pyöritään, hän raha-ihminen, yhdellä sanalla saat vastata. Arvon mittari. Arvon mittari. Eli sä oot. Niin, kyllä. Niin. Ottakaa tuosta miehestä selvää oikeasti. Outi, sulla oli joku pointti. Eikös mä ajattelin, jengi pitää mua ihan täysin hippinä, kun mä sanon, että niinku raha ei merkkaa yhtään mitään. Mutta siis se, että jos tekee yrityksessä työtä semmoisessa asemassa, missä mä esimerkiksi meidän yrityksessä on, niin mun täytyy ymmärtää rahasta erittäin paljon. Mun täytyy periaatteessa, mulla pyörii ne dollarit koko ajan tuolla takaraivossa. Se on itse asiassa ensimmäinen asia, mistä mä puhun meidän harjoittelijoille. Teidän pitää opetella laskemaan, ette te vaan tule tänne hippeilemään oikeasti, vaan teidän firma kaatuu muutamassa kuukaudessa, jos te ette opettele laskemaan niin kuin sitä rahaa. Eli se pyörii tuolla takaraivossa, se on se mahdollistaja sille kaikelle. Mutta merkitseekö se raha mulle yhtään mitään muuta kuin se, että pyörät pyörii henkilökohtaisella tasolla? No ei, koska se vaikuttaa silloin mun mielestä negatiivisesti mun arvomaailmaan. Nämä on kaksi eri asiaa, mitkä mä pidän erillään hyvin, hyvin tarkkaan. Ja sitten taas toi rahoittajakeissi, niin toi on taas semmoinen, että mä mietin sitä asiaa vähän silleen, niin kuin, että lähdekö mä tässä maailmassa nuorena ihmisenä vielä kun olen, niin etsimään itselleni niin kuin rikasta poikaystävää vaikka. Että onko se juttu? Niin, tarkoittaako se rikas poikaystävä oikeasti sitä, että mä saan elämässä kaiken, minkä mä oon halunnut? Joo, voi olla, mutta mitäs jos se oikeasti osoittautuu ihan niin kuin pettäväksi idiootiksi? Tai tämmöiseksi, että se yhtäkkiä alkaa sanelemaan mulle, mitä kaikkea mä saan tehdä, mitä mä en saa tehdä. Että se rahoittaja on oikeasti, se on mahdollista ja tiettyyn pisteeseen asti, mutta jos sen ihmisen arvomaailma ja sen tyypin arvomaailma ja sen firman arvomaailma, mistä ne rahat tulee, ei vastaa oikeasti sitä teidän yritystoimintaa ja teidän arvomaailmaa ja sitä, mitä te olette tekemässä, niin voi olla varma, että siellä tulee clashi aika nopeasti. Ja mitä sitten sen jälkeen, kun sun firman liiketoiminta on täysin sidottu sen jäbän masseihin, tai naisen ihan sama. No niin, joo. Ollaan feministejä nyt tässä näin, niin siis näin. Et sen kanssa pitää olla varovainen. Siksi toi on tosi, tosi, tosi tärkeetä, että se tyyppi ymmärtää hyvin syvälle, mitä te olette tekemässä siinä bisneksessä. Joo, siis siinä mielessähän parhaat rahoittajathan on siis niin kuin asiakkaat. Kyllä. Asiakashan rahoittaa sitä, mitä niin kuin ostaa. Jirve, sulle ihan lyhyt sinne sitten. Ja jos mä avaan tota arvon mittariajatusta, niin raha on se arvon mittari mun mielestä yritysmaailmassa. Ja se kertoo siitä, että jos yritys on kannattava, te tuotatte enemmän arvoa kuin mitä te kulutatte. Ja se on täysin välttämätön tämmöistä, niin kuin Mikko sanoi, niin se on se yksi ensimmäisistä asioista, mitä aloittelevan yrittäjän kannattaa ja pitääkin tehdä. Joo. Anniina, missä vaiheessa te huomasitte, onko teillä ulkopuolista rahaa? Ei. Okei, onko teillä rikkaat poikaystäviä? Ei. Kuka teille maksaa? No on. No. Asiakkaat maksaa. Okei. Okay. Sulle maksaa asiakkaat? Joo. Ja teille maksaa asiakkaat? Joo, ja varsinkin mun uudessa yrityksessä, niin mä tein saman päätöksen, että mä en halua nostaa rahoitusta, vaikka se olisi ollut täysin mahdollista. Mä olisin varmistaa, että tässä todella on rakennettu jotain niin arvokasta, että siitä todella halutaan maksaa. Ja sitä mä kyllä suosittelen oikeastaan kaiken. Mun mielestä, kuten Mikkokin sanoi, niin se keskustelu on vähän vääristynyt siinä, että nuoret yrittäjät ja startupit niin helposti metsästää sitä rahoituskierrosta ja yrittää rakentaa yritystään sellaiseksi, että se on sijoittajien kannalta houkutteleva ja sijoittajien kannalta mielenkiintoinen. Se ei aina ole sama asia kuin, että se olisi asiakkaiden kannalta mielenkiintoinen.
Ja kyllä mä niin alleviivaisin tosi paljon sitä, että miten tärkeää on mahdollisimman nopeasti löytää ne maksavat asiakkaat. Okei. Ja nyt mikä on se, millä te kasvatte? Mikä on niin se, jos mä kysyn sinulta Mikko, minkä takia, mikä hidastaa teidän kasvua? Sä oot vastuussa teidän firman kasvatuksesta 15% kuukaudessa, eikö niin? Eli joka viides kuukausi teidän liiketoiminta kaksinkertaistuu. Se on aika nopeeta. Mikä on mikä tällä hetkellä niin estää teitä kasvamasta? No meidän pitäisi pystyä vielä nopeammin laajentamaan muihin maihin. Me toimitaan siis nyt Suomessa, Ruotsissa ja Hollannissa. Joo, mutta mikä? Mikä puuttuu? Mutta meidän pitäisi esimerkiksi olla nopeammin pystynyt vielä launchaamaan meidän tuote Jenkeissä. Me perustetaan nyt New Yorkiin toimisto vuoden lopussa, mutta se olisi voitu tehdä 6 kuukautta aikaisemmin, niin sillä pystyisi nopeuttaa kasvua. Mutta mistä se kasvu tapahtuu, niin esimerkiksi huomenna aamulla meillä lentää meidän uudet henkilöt, ketkä tulee Amsterdamiin, Tukholmaan. Uudet henkilöt. Eli ihmisiä. Uskalletaan investoida henkilöihin, ketkä tekee asiakastyötä, myyntiä, markkinointia. Meillä se toimii tosi hyvin niin. Mites kenellä muulla? Kuka muu teistä haluaisi rekrytoida hyviä osaavia ihmisiä? Olisiko käsiä ylös? Joo. Niin. Tämä on niinku se, te tiedätte ehkä, että tässä maassa on joku voivottelee ja votvottelee työllisyydestä ja kuinka on niinku vaikeeta ja nyt on 6 minuuttia pidemmät päivät, niin kyllä tämä tästä tiedättekö te ihan varmasti nousee ja piutpaut nousee. Se, teille opiskelijoille, kun mä oon nyt, mulla on ollut se, kun mä oon setä, niin mulla on ollut niinku luksus niinku seurata vuosien varrella tätä, miten äärimmäisen hyviä ja lahjakkaita ihmisiä meillä opiskelee. Siis mä teen tätä, mulla on luksus käydä niin kuin ympäri maailmaa tekemässä tätä, ja mä tiedän, että te jotka istutte siellä, niin te olette niin kuin ylivoimaisesti maailman parhaimmistoa. Te olette kasvanut rauhallisessa, hyvässä ympäristössä, jossa naisten ja miesten asema on täysin tasapuolinen. Tämmöistä läpinäkyvyyttä, tämmöistä ennustettavuutta ei ole missään muualla maailmassa. Me yhdessä edustetaan ihmiskunnan tulevaisuuden parhaimmistoa. Meillä on niin kuin vastuu siitä, että tämä homma niin kuin futaa. Ja sen takia opiskelijana, kun te katsotte näitä startuppeja, niin nämä ei ole niin kuin Enzo Gutzeitteja tai niin kuin värtsilöitä. Tänne ei pidä mennä kesätöihin 8 viikoksi. Vaan jos te tunnette, että teillä on jotain antaa näille ihmisille. Että te osaatte esimerkiksi, te olette matkustanut joskus jonnekin. Kuka on matkustanut joskus jonnekin? No hyvä. Niin. Niin täällä on tämmöinen näin. Niin jos teistä tuntuu, että teillä on Johannalle ja Duoralle jotain antaa, niin menkää ja sanokaa, että moro, että tehdään tämmöinen, mä en käytä sanaa nollatuntisopimus, mutta joku järjestely, jossa nämä ihmiset pääsee osallistumaan tähän toimintaan. Mulla oli tämä juttu vähän kesken, mutta sano vaan. Mä tiedän, mutta mä silleen viittasin ennalta. Okei. Okay. Do continue. Eli siis mä toivoisin enemmän semmoista interaktiota yritysten, kehittyvien yritysten ja niiden potentiaalisten asiakkaiden ja työntekijöiden välillä jo siinä vaiheessa, kun te opiskelette ja siinä vaiheessa, kun ne yritykset kasvaa. Koska se on se hetki, missä määritellään se niin kuin tangentin kulma, että miten kauas uskalletaan nähdä. Kun se horisontti on siitä jännä paikka, että me tiedetään, että sen takana on jotain. Ja sinne kannattaa mennä sen sijaan, että pysyy tässä. Mutta Outi, sulla oli. Eli tämä oli tämmöinen, hakeutukaa startuppien läheisyyteen, miettikää missä te olette hyviä ja mitä te voisitte niille antaa. Ja tässä interaktiossa, kun te huomaatte esimerkiksi, että matkabisnes ei ole mun bisnes, mutta mua itse asiassa kiinnostaisi tämmöinen kierrätykseen ja designiin liittyvä juttu, en tiedä miten, mutta mä oon tässä. Niin semmoista niin kuin kohtaamisia, please. Outi, nyt. Vitsi, mua nyt vähän harmittaa, että sä pidit ton loppuun asti. Koska? Kun siis se, että kun jengi tulee oikeasti sieltä ovesta sisään, meille tulee ihmisiä, jotka on niin kuin mega innostuneita kierrätyksestä ja muodista ja kaikista tämmöisistä asioista. Mutta sitten kun me ollaan silleen, että okei, että sä osaat tehdä tota ja tota ja tota, mutta ootko sä miettinyt tätä ja tätä? Se esimerkiksi yksi semmoinen, sanotaan näin, että siis pienessä yrityksessä ei esimerkiksi ole tilaa ideoijille enää yhtään. Me tarvitaan tekijöitä. Me tarvitaan ihmisiä, jotka oikeasti ymmärtää sekä sen työn tekemisestä, mutta myöskin sen työn realiteeteista. Ja se ei ole väärin kysyä siinä hetkessä, kun se tyyppi tulee esittelemään näin. Mutta kun kukaan ei ikinä kysy. Tämä on mun mielestä tosi iso virhe.
Niin. Et kun jengi tulee sinne duuniin, niin siis me ei kaivata lisää ideoita, vaan me kaivataan niitä työntekijöitä. Kiinnostaa myöskin semmoiset tyypit, jotka oikeasti ymmärtää esimerkiksi rahallisesti, mitä niillä sillä työllä on esimerkiksi arvoa meille, ei pelkästään vaan semmoisella ihanalla hippi-ideatasolla. Itse sä sanot, itse kutsuit hippiksi, nyt sä sanot ei-hippitasolla. Mä oon semmoinen realistinen hippi. Hyvä. Mä tykkään konkretiasta. Mielin sitä, AP, että kuten sanoit, niin tässä on niin kuin huikeat jengiä talossa tänään tuolla yleisön puolella, ja tässä on startuppeja, jotka rekrytoi, niin mitä jos vedettäisiin ihan lyhyt kierros, että minkälaista rekrytointitarvetta jokaisella meistä on just tällä hetkellä? Me tarvitaan analyytikkoja ja ihmisiä, tai itse asiassa meillä on myös haussa AD, graafista osaajaa, ja sitten itse asiassa meillä on tullut ihmisiä, joita me ei tiedetty, että me tarvitaan. Meillä on historian ensimmäinen kauppatieteilijä aloitti 3 kuukautta sitten meidän riveissä, ja se keräsi just 160 000 € yhteen meidän kilpailuun, eli ihan kiva. Siis niillekin on tarvetta, kauppatieteilijälle. Kyllä, kauppatieteilijällekin on kysyntää. Huono. Oho. Sitten teillä? Myyntiin, markkinointiin, asiakastyöhön, meidän tekkitiimiin niin Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Hollannissa ja pian myös Jenkeissä, eli ilman muuta rekrytoidaan. Me tarvitaan luovia ja uskaltavia tarinankertojia. Jotka uskaltaa oikeasti sanoa, mitä mieltä ne on, eikä tuu kuuntelee, että mitä me ajatellaan tästä bisneksestä. Tarvitaan ompelijoita. Niitä ei ole koulutettu Suomessa nämä pitkään aikaan, mikä pakottaa mut ja mun kollegan siis sotkeutumaan Suomen opetushallituksen toimintaan. Voitte kysyä, kuinka monta ompelijaa täällä on? Onko täällä ompelijoita? Tunnetteko te ketään, jotka olisi tosi tosi hyvä ompelija, joka on vielä työtön? 3. Kato, ne kädet laski saman tien, kun mä sanoin, joka on työtön. Aivan. Sieltä löytyy. Jos te tiedätte hyviä ompelijoita, jotka pystyy tekemään oikeasti ompelemaan ne kaikki asiat, eikä mä tarkoita luomuksia, vaan oikeasti normaalien ihmisien vaatteita, laittakaa mailiin. Me tarvitaan niitä tonne. Normaalia ihmisten vaatteita, ei normaalien ihmisten vaatteita. Hyvä. Herra, millaisia ihmisiä te haluatte? Me haetaan tällä hetkellä energisiä, sosiaalisesti itsensä lahjakkaaksi kokevia ja luotettavia henkilöitä. Ja mä uskon, että sellaisia sitten löytyy tosi paljon. Ja jos koet itse sellaisen henkilöksi, niin jarmo.saarinen@venu.fi. Niin toivon, että kuulen siellä mailin kautta lisää ja taisi nähdä tuolla käytävillä esimerkiksi tauolla. Joo, ja me Funtsissa niin me tarvitaan ihmisiä, jotka osaa käsitellä sisältöä älykkäästi ja jotka ei pelkää, vaan osaa ja pyrkii esittämään uusia kysymyksiä. Semmoisia ihmisiä talo täyteen. Kiitos. Meillä on aikaa 1 minuutti. Mikä on se, jokaisella on siis 12 sekuntia aikaa, kun mä puhun tämän perinteisesti puhuvana päänä täyteen. Mikä on se, mitä sä haluaisit, että nämä ihmiset täällä talossa tänään ajattelee? Uskokaa itseenne ja tehkää. Epävarmuus on ok, välttämätöntä ja selvittävissä oleva asia. Olkaa aitoja. Sen jälkeen, kun te ette enää ole, niin teillä ei ole juurikaan mitään, mitä myydä. On ok eksyä joskus. Startup on ihan loistava ensimmäinen työpaikka valmistumisen jälkeen. Kiitos. Mulle ei oikeastaan muuta täältä kuin hei. Yhdessä, muistakaa, tehdään tänään jo se parempi huominen. Kiitos teille panelistit, kiitos teille yleisö, aivan mahtavaa. Voisiko joku ottaa meistä ryhmäselfien tässä? No ei se mitään, mutta joku oikeasti katsoi, kun tuolla on katsottu se kamera. Näet sä? Täällä on mikkitilanne. Yes, kiitos. Hyvä. Kärrätkää meidät ulos täältä. Mielettömän suuret kiitokset meidän panelisteille ja kiitos AP, että kohtelit edes hieman hellästi meidän ikihania startup-yrittäjiä. Huhhuh, mielenkiintoinen paneeli ja loistavia puheenvuoroja tähän mennessä. Meitsi kyllä tarvitsisi ehkä pienen breikin tähän väliin. Onneksi seuraavaksi onkin muodossa noin 20 mittainen tauko. Jokaisella salin uloskäynnillä on, siellä on sämpylöitä tarjolla teille.
Ja tauon jälkeen meillä on vielä jäljellä 3 kovaa kotimaista. Ohjelma jatkuu siis noin 19.35 ja silloin onkin luvassa kirkasta kotimaista tarjontaa aluksi. See you soon! Startups are pioneers. For them to reach their full potential, they need a culture that fuels imagination and facilitates deep connections to other like-minded business mavericks. In other words, they need a culture that enables play. And this is why Microsoft has created Flux. It is more than a co-working space. It's a playground of ideas. It's a place for startups to grow and learn. Located right in the heart of Helsinki, Finland, a Jugendstil castle, where modern combines smoothly with the traditional. Flux offers a community where you can play, but you don't have to play by the rules. And this playground has all the toys you need, from free network to high-tech devices in our Makers Hub, to coaches, to networking events, to advisory boards, and of course, some great coffee and great company. Within our first 60 days of operation, we have hosted over 70 community events. Thousands of people have entered Flux and experienced new technologies, learned new things, and shared those learnings with others. And we have helped hundreds of new startups utilize our technology and empower them to reach new heights.